pidämustaki, kun mä vajoan, valaise mun tieni, kun näen vaan musta! Eihän tää nyt repää ollenkaan se puhelinkeskustelu, semmonen, mitä se video sä teit. Ei se semmonen ole, se oli vaan niinku ei. Reija lähettelee kaikenlaista turhaa. Näen vaan mustaa, oh, kun näen vaan mustaa, kun näen vaan mustaa, pidä musta kiinni. No niin, me olemme tulleet tänne mysteeriseen maaseutumiljööseen kuvaamaan seuraavaa elokuvaa. Ahaa, Rystynen. No niin. Se on paha kaveri. Sitä älä suututa. Rakkaus on rautaa. Viha ruostetta.